Ja tänään mä teen 15 tilan spessua, mitä te sanoitte, ja tänään me mennään nyt justiin Saveen, ja voisin sanoa heti yhden jutun. Käykää tilaamassa näitä 2 kanavaa. Ja me tehtiin spessu mun kanavalla. Pistääksä sen tonne alas? Sen deskiin, niin me tehtiin chili-haaste. Ja joo. Ja Konna voi tekee myös hyviä videoita. Ootte 90 tilaa spessu. No! Heti kun mulla on 90 tilaa ja me tehdään tapahtuhaaste kaikki. Joo, niin. Toi soitto. Oikeesti mukaan. Joo, mä tuun. Säkin. Mä oon nähnyt vähän mitä tapahtuu. No, siitä kun me ollaan siellä Saven vieressä ja on nostettu ne kartit, niin me nähdään siellä. Moi tubea, ja nyt me ollaan täällä Saven vieressä tossa. Ne, jotka asuu täällä lähellä ja ne meidän luokkauksia, jotka kattoo nyt. Niin Konna Boe osti noita kirveitä karkkeja ja Duke King osti. Tää on tosi hyvää. tai jotain pipartaikinaa. Niin nyt me voitais näyttää, että ne on oikeesti pääpalloja. Ne on tosi kirpeitä. Katsokaa kuinka paljon suolaa tässä on. Ottakaa. Niin, katsokaa kuinka paljon suolaa. No niinpä. Ja me syödään noin kaikki. Ei, me syödään joku 5 samaan aikaan. Tää. Joten kiitos, oikeesti kiitti. Toi on oikeesti aika hyvä, että sait viikossa 15 No. Muutan hetkellä se. No täällä on joo, 15 tilaa ja viikossa ihan hyvä. Toiseen päivässä 10, että voi saada mut kiinni. Otetaanko sitten yhdet? No okei. Otetaan yhdet. Otetaan meidän ilmeet. Kaikki tähän. Miten me syödään näitä jotain 10 samaan aikaan? Ai. Pikkasen. Näitä vielä samaan aikaan enemmän. Nee. Jos syö 1 kerran, ei se käy mitään. Nyt me ollaan koko ajan menossa takaisin sinne, mistä tultiinkin. Me nähdään sitten meidän pihalla. Moi tubea, me jatketaan taas. Niin nyt me vedetään sitä haastetta, mitä mä sanoinkin silloin siellä Saven vieressä. Mitä tällaisia. Suolasia on ihan kirpeitä kuitenkaan. Niin. No niin, paljon me syödään kerralla? Otetaan kaikki alkuun vaikka 3. Mitä? 3. Ei 3 alkuun. Kerralla heti. Niin kai. Sama. Oliko NYT? Ai. Pikkasen. Ai. Ihan muuten ihan hyvä. Ei oo. No on se ihan hyvä, mutta se... Aika kirpeä. Ai aika. No kyllä oli hyvä. Ai. Ei no sitä suolehteen puolisinta on hyvää. Salmiakkia. 5. Kaikki 5. Okei, seuraavaksi 5. Mä en oo vielä syönyt näitä. En mäkään. Onks jäi? Mä sain. On täällä. Oo. Oi. Meidän pitäisi olla oikeesti vielä paljon. Otetaanko kaikki 6? Okei. Joo, Mutta onko 7? mitä? Kaikki ottaa 7. Jo paskaa. Okei, joo. Kyllä tästä pitäisi riittää. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ei muuten ihan riitä. No kaikki ottaa 6. Riittääkö? Ei. Täällä on 6. Nytkö sä syönyt 6? Ei. Kaikki ottaa 6. No. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Voi helvetti. Anna ne mulle. Tube mua pelottaa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okei, mä otan vaan 6. Eikä mun kaikki on vaan 6. Yksi Sami on. Otetaan Sami 1. Kaikilla on nyt 6. Onko täällä, ois pitänyt
otamaan. No niin, nyt mä vedän kaikki. Kaikki vetää. Kaikki tulee. Apua, Tube! Itse tän. Katsokaa vaan paljon tässä on. Ja ne Vaikka joo. Älkää nyt alkaa paperia painaa. Ja ei moikka. Tube, en suosittele tekemään tätä teille. Tää oli for 15 tivoja ja subscribe. Nää on vitun siskeitä. Mulla ei ole ennen se maku pois. Mä vain jausin. No niin, ja tästä pitää lukea, tää kestää jo 3 minuuttia. Moi Tube Tenka oli Cortex Pro, ei, Duke King ja Koneboja. Käykää tivaamaan, mä pistän Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.